No niin, ja 2 hullua neekeriä menossa uimaan. Pitääkö pokka? Oikealla Pyry Mölli ja oikealla Joonas Tjölli. Ja Pyry siinä vain yrittää kiemurrella vedestä pois. Antaa mennä vaan ihan rohkeasti. Pyry takas nyt, jumalauta! No Joonaksella on pokka. Ja sinne meni! Hauki molskahti, jumalauta! Siellä se vetelee. Ja sitten Pyry sinne niin perässä. Et sä nyt ala strippaan ihan turhan takia. Ala mennä sinne. Ala mennä. Kato nyt. Näin tulee ilma. Siinä menee. Hullu saatana! Oh! Tulla mulle. Siellä menee, kato mihin Barcelonan pyyhe. On kyllä kaunis. Ja Pyry siinä valle, ei löysäilee. Sä päässä ei liiku mitään. Täällä krampas. Mennäänkö uusiksi? Mennään. Ja tohon jest. Vittu mä tippu housut taas. Niin mullakin tippu. Ei vittu, ei mennä uudestaan. Noniin. Ota pois. Tähänkö loppu?